Maamme ensimmäistä varsinaista suurvoimalaitosta Imatraa suunniteltaessa 1920-luvulla käytiin ankaraa polemiikkia siitä, tarvitseeko maamme ylipäänsä niin suurta voimalaitosta. Esitettiin aivan vakavasti, että laitoksesta tulee täysin kannattamaton, koska maassamme ei mitenkään kyetä kuluttamaan sitä suunnatonta energiamäärää, jonka laitos tulee kehittämään. Onneksi toista mieltä olevia oli enemmistö ja laitos rakennettiin. Ja niin kävi, että energian kysyntä ylitti optimistisimmatkin ennakkoarviot, ja seuraavan vuosikymmenen aikana vangittiin yksityisten teollisuusyhtymien toimesta Etelä- ja Länsi-Suomen koskia niin nopeassa tahdissa, että 40-luvun alussa oli näiden alueiden vesivoimavarat käytännöllisesti katsoen kokonaan rakennettu tai rakenteilla. Ammattimiespiireissä oltiin jo 30-luvulla selvillä siitä, että energian kysyntä tulee jatkuvasti ja nopeasti kasvamaan yli sen määrän, mitä maamme eteläisistä osista saadaan. Ja pidettiin selvänä, että ennen pitkää huomio on kiinnitettävä pohjoiseen, jossa suuret vesivoimavarat vielä olivat vapaina. Pelkästään uitto- ja kalamiesten käytössä. Talvisodan aikaiset tunnetut menetyksemme sekä sen lisäksi 40-luvun alkuun sattuneet useat vähävetiset vuodet tekivät rakennettujen vesivoimiemme riittämättömyyden maallikollekin kouriin tuntuvasti selväksi. Ja olivat samalla lopullisena sysäyksenä pohjoisten vesivoimavarojemme vangitsemiselle. Vuonna 40 aloitettiin Oulujoen rakentaminen sekä Oulun kaupungin että valtiojohtoisen Oulujoki-osakeyhtiön toimesta. Useat maamme suurimmista puunjalostusyhtymistä olivat jo useiden vuosikymmenien aikana hankkineet itselleen omistusoikeuksia Oulujoen pohjoispuolella olevien Kemijoen, Iijoen ja Torniojoen vesivoimiin. Ja 40-luvun alun ankara voimapula alkoi myös kiteyttää ajatusta näiden voimavarojen käytäntöön ottamisesta. Neuvottelut johtivat tulokseen vuonna 1943, jolloin 8 puunjalostusyhtymää, nimittäin Kemi Oy, Veitsiluoto Oy, Oulu Oy, Kajani Oy, Yhtyneet paperitehtaat Oy, Kymi Oy, Rauma Raahe Oy ja Enso Gutzeit Oy perustivat Pohjolan voima-osakeyhtiön. Tällaista ratkaisua on pidettävä erittäin onnellisena, sillä siten luotiin välttämätön perusta Pohjois-Suomen vesivoimien järkiperäiselle hyväksikäytölle. Pohjolan voima omisti jo perustettaessa huomattavan osan Lapin läänin vesivoimavaroista. Näin päästiin heti alusta lähtien siihen, että Lapin koko vesivoimavaroja voitiin käsitellä yhtenä kokonaisuutena, sekä laatia niiden rakennussuunnitelma puhtaasti teknillis-taloudellisten näkökohtien mukaan. Jokainen voimalaitos voidaan tällöin sijoittaa edullisimpaan mahdolliseen kohtaan ja keskittää siihen juuri se määrä joen putousta, joka on taloudellisesti edullisinta. Samoin voidaan voimansiirtolinjat heti alusta lähtien rakentaa kokonaisuuden kannalta edullisimmalla tavalla. Pohjois-Suomen vesivoimien merkitys maamme voimataloudessa on erittäin suuri. Tässä taulukossa näkyvät vaakasuoret pilarit havainnollistavat eri jokiemme ja koko maan rakennuskelpoisen vesivoiman määrää. Alin leveä pilari osoittaa, että koko maan vesivoimilla vesistöjen säännöstelymahdollisuudet huomioon ottaen lasketaan voitavan kehittää vuosittain noin 20 miljardia kilowattituntia sähköenergiaa. Kapeat pilarit osoittavat eri vesistöistämme saatavia määriä. Tilaston mukaan Kemijoki, Iijoki ja Tornionjoki vastaavat yhteensä 9,8 miljardia kilowattituntia, eli noin 49% koko voimavaroistamme. Pienimmät joet huomioon ottaen voidaan sanoa, että runsaasti puolet vesivoimistamme on Lapin läänin alueella. Pohjolan voiman tultua perustetuksi aloitettiin viipymättä yksityiskohtaista suunnittelutyötä varten tarpeelliset kartoitus- ja tutkimustyöt. Erilaista aineistoa oli ennestäänkin jossain määrin olemassa. Muun muassa on hydrograafinen toimisto suorittanut eri joissa veden korkeus- ja vesimäärämittauksia jo usean vuosikymmenen ajan. Tutkimustyössä otettiin heti alusta lähtien mahdollisimman tehokkaat menetelmät käytäntöön. Niinpä käytettiin ensi kertaa maassamme ilmakuvausta kaikkinen mahdollisuuksineen voimalaitossuunnittelijan apuna. Ilmakuvaus helpottaa monilla eri tavoilla suunnittelijan työtä. Sen avulla saadaan tarvittava kartta-aineisto sekä monin verroin nopeammin että monin verroin halvemmalla kuin vanhaan tapaan.
Yhdellä ainoalla muutaman tunnin lennolla voidaan valokuvata satoja neliökilometrejä maastoa. Tällaiset kuvat ovat jo sinänsä moniin tarkoituksiin käyttökelpoisia. Ja kun lisäksi määrätyllä tavalla otettuja kuvia tarkastellaan niin sanotulla stereoskoopilla, saadaan kuvista melko hyvä käsitys maaston korkeussuhteistakin. Tällä tavoin voidaan esimerkiksi voimalaitoksen edullisin sijoituspaikka saada selville likimääräisesti jo ilmakuvien avulla ja heti keskittää tarkemmat maaperä- ynnä muut tutkimukset oikealle paikalle. Tärkeimmillä paikoilla, erikoisesti tulevan voimalaitoksen ja padon alla, on pohjakallionkin laatu tutkittava, sillä siinä voi joskus olla epävarmoja kerroksia, jotka ehkä vaarantaisivat tulevien rakenteiden kestävyyttä. Tämä työ suoritetaan timanttiporakoneiden avulla. Kevyellä koneella voidaan porata noin 450 metrin syvyyteen, mutta jos halutaan vielä syvemmälle, on turvauduttava raskaampiin koneisiin, jollaisen tässä näemme toiminnassa. Tämän tyyppisellä koneella päästään tarvittaessa aina 600 metrin syvyyteen. Näin syvälle ei meikäläisissä oloissa juuri tarvitse voimalaitosten rakennuspaikkoja tutkittaessa pyrkiä, vaan yleensä riittää äsken näkemämme kevyen koneen poraussaavutus. Timanttiporakoneen tärkein osa on poran kärki, eli kruunu, johon kiinnitetyt timantit kykenevät leikkaamaan kovintakin kalliota. Näissä koneissa on kruunu renkaan muotoinen, joten se irroittaa kalliosta tankomaisen osan. Tämä jää onton poravarren sisään ja nousee sen mukana pinnalle ja antaa siten aivan tarkan kuvan kallion laadusta. Tutkimus- ja suunnittelutyöt keskitettiin aluksi Kemi- ja Iijokiin, joiden rakennussuunnitelmat muovautuivat vuosien 1943-1944 aikana. Käynnissä olevan sodan aikana oli hyvin vähän mahdollisuuksia työmaan alkamiseen. Niin työvoiman kuin rakennustarvikkeidenkin saanti olisi ollut miltei mahdotonta. Yllättäen määräsi sodan loppuvaiheen kulku sekä Pohjolan voiman ensimmäisen voimalaitoksen paikan, että myös töiden alkamisen ajankohdan. Perääntyessään hävittivät saksalaiset tunnetulla perinpohjaisuudellaan käytännöllisesti katsoen jokaisen rautatie- ja maantiesillan Oulujoen pohjoispuolella, muun muassa Kemijoen ylitse johtaneet mahtavat sillat. Rautatiehallituksen toimesta suoritetut laskelmat osoittivat, että rautatieyhteys saataisiin muuten verrattain nopeasti kuntoon, mutta pysyvän kulkuyhteyden aikaansaaminen Kemijoen yli kestäisi vähintään 3 vuotta. Väliaikaisilla puusilloilla olisi voitu saada yhteys osaksi vuotta, mutta jään lähtö hävittäisi sellaiset sillat ja liikenne olisi katkenut 2 kuukauden ajaksi vähintään 3 keväänä. Nyt tuli avuksi Pohjolan voima. 45 talvella se tarjoutui rakentamaan hävitettyjen siltojen kohdalle voimalaitoksen niin, että voimalaitoksen pato toimisi rautatie- ja maantiesiltana. Samalla se lupasi lisäksi, että ylikulku päästäisiin alkamaan toukokuun ensimmäisenä päivänä seuraavana vuonna. Tarjous oli rohkea ja on luonnollista, että sen toteuttamismahdollisuuksia epäiltiin monella taholla. Valtioneuvosto hyväksyi kuitenkin tarjouksen ja sopimus asiasta tehtiin maaliskuussa 1945. Työt aloitettiin välittömästi. Voimalaitoksen yleissuunnitelman näemme tässä. Hävitettyjen siltojen ja rakennettavan voimalaitoksen kohdalla on joessa saari, vallitun saari, joka jakaa Uoman 2 haaraan. Läntinen on nimeltään Isohaara, jonka mukaan koko voimalaitos ristittiin Isohaaran voimalaitokseksi. Itäinen Vähähaara. Pato ylittää joen saaren yläpään kohdalta. Vähähaaran kohdalla se on yhtenäinen maapenger. Tämä haara sulkeutuu siis kokonaan. Isohaarassa pato on kokonaisuudessaan teräsbetonia ja siihen tulevat tarpeelliset avattavat patoluukut. Padon jatkona on Uoman länsiosassa koneasema, johon tulee 3 koneistoa. Näistä kukin käyttää sekunnissa 200 kuutiometriä vettä ja kehittää suunnitellulla 12 metrin putouksella 28 000 hevosvoimaa.
Koneaseman länsipäähän liittyy ohjaamorakennus, jossa on muun muassa 10 000 ja 400 voltin kytkinlaitteet sekä myös tarpeelliset konttori ja muut lisätilat. 120 kilovoltin kytkinlaitteet tulevat länsirannalla sijaitsevalle ulkokytkinkentälle. Uittoruuhi on myös länsirannalla ohjaamon ja kytkinkentän välissä. Padon rakenne selviää tästä kuvasta, jossa näemme padon ylävirran puolelta katsottuna. Vähähaaran maapenkereessä on ohut teräsbetoninen tiiviste seinä, joka liittyy pohjakallioon. Vallitusaaren puoleisessa uoman osassa painuu pohjakallio aina 12 metrin syvyyteen, ja tällä osalla on tiivisteseinän alaosa tehty kallioon asti juntatuista ponttilankuista. Isohaaran teräsbetonipato viedään koko pituudeltaan pohjakallioon. Patoon tulevat merivesipinnan alapuolelle 6 tulvaluukkua ja yläosaan 4 lähes 20 metrin pituista ja 6 metrin korkuista jääluukkua. Oikealla ovat turbiineihin johtavat aukot, äärimmäisenä pieni uittoruuhen aukko. Työt eivät kuitenkaan rajoitu yksin koneasemaan ja uoman poikki ulottuvaan patoon. Näiden lisäksi on suoritettava huomattavia töitä uoman varrella olevien matalien ranta-alueiden suojaamiseksi. Länsirannalle on välittömästi koneasemasta alkaen tehtävä noin 0,5 kilometriä pitkä ja 5-6 metriä korkea suojapenger. Ja itärannalle vastaavasti noin 5,5 kilometriä penger. Kummallakin rannalla on lisäksi erilliset matalarantaiset alueet, jotka on suojattava. Länsirannan penger on noin kilometrin pituinen ja sen suojaama alue pidetään kuivana pumppaamalla. Itärannan pengerysalueelta saadaan vedet johdetuksi 5 kilometrin pituisella viemärillä Kemijoen alimpaan lisäjokeen Akkunusjokeen ja sitä tietä padon alapuolelle. Akkunusjoki, joka laskee Kemijokeen noin 2 kilometriä padon yläpuolella, oli suunnittelijalle vaikea pulma. Sen rannat ovat matalat hyvin pitkälle, ja rantojen suojaaminen olisi ollut erittäin suuri töistä. Monien eri vaihtoehtojen jälkeen päädyttiin sellaiseen ratkaisuun, että joelle kaivetaan noin 2,5 kilometriä uutta uomaa, ja johdetaan koko joki Vähähaaran padon alapuolelle. Vanha uoma suljetaan padolla, jolloin olosuhteet Akkunuksen matalarantaisella osalla säilyvät ennallaan. Joen vesimäärä on kuivina vuoden aikoina vain 1–2 kuutiometriin sekunnissa, joten veden hukka on merkityksetön. Tulvan aikana voi sen vesimäärä nousta lähes 100 sekuntikuutiometriin. Ensimmäisessä työvaiheessa keskitettiin työt sopimuksen mukaisen sillan rakentamiseen Kemijoen yli. Isohaara. Leveys on lähes 150 metriä ja syvyys patolinjalla kauttaaltaan yli 10 metriä. Patopilareiden perustaminen ei ole helppoa, kun pohja on haettava näin syvältä. Mainittakoon, ettei maassamme millään muulla voimalaitostyömaalla tähän mennessä ole jouduttu tekemisiin tällaisten vesisyvyyksien kanssa. Monien eri vaihtoehtojen jälkeen muovautui tämän sillanrakennusvaiheen työsuunnitelma seuraavaksi. Vähähaaran penger tiivisteseinineen rakennetaan viimeistelytöitä lukuun ottamatta valmiiksi, ja samoin penger vallitun saaren kohdalla. Järjestelypadosta rakennetaan lopulliseen kuntoonsa betonimaatuet Isohaaran kummallakin rannalla. Koneaseman tulopuolen välipilareista viedään ylös 3 ja säännöstelypadon pilareista 5. Näiden varaan rakennetaan silta, rautatiehallituksella sattumalta vapaana olevia 3 vanhaa levypalkkia ja saatavissa olevia pieniä teräspalkkeja käyttäen. Tämä luettelo ei tunnu kovinkaan pitkältä, eikä työ tässä piirroksessakaan ensinäkemältä vaikuta pelottavalta. Mutta kun palautamme mieleen tilanteen maassamme niinä aikoina, jolloin työ piti alkaa ja ajattelemme hiukan tarkemmin Kemijokea, sen voimakkaita tulvia, rajuja jäänlähtöjä ja vaikeita hyytöjä sekä yleiset työolosuhteita Lapissa, havaitsemme pian, että luetteloon ja piirustukseen sisältyy koko joukon enemmän kuin luulimmekaan. Sitoutuessaan suorittamaan tällaisen työn vuodessa otti Pohjolan voiman johto itselleen vastuun, johon harva rakentaja maassamme olisi uskaltautunut. Vallitun saari valittiin työmaan keskukseksi ja huhti-toukokuulla 1945 siihen kohosivat ensimmäiset työmaan rakenteet. Varasto, korjauspaja, pieni väliaikainen konttorirakennus ja niin edespäin. Työmaan työpäälliköksi oli valittu insinööri Niskala, joka saapui työmaalle huhtikuulla. Toukokuulla saapui lisää insinöörikuntaa. Insinööri Vartola, joka sai osalleen betonityöt, sekä insinööri Hintikka, jonka tehtäväksi tuli aluksi
maapatotöiden johtaminen. Ensimmäisenä töinä tehtiin Isohaaran yli johtava riippusilta, jonka pituus oli peräti 140 metriä. Se olikin pitkän aikaa ainoa kulkutie joen ylitse. Kaiken rakennusmateriaalin saanti oli kovan työn ja vaivan takana, ja samoin oli työkoneiden laita. Tällainen suurtyö vaatii ehdottomasti hyvät työvälineet, ja niiden hankkimisessa sai työnjohto ponnistella tavattomasti. Tässä vaiheessa on kiitollisuudella mainittava rautatiehallitus, joka luovutti työmaan käyttöön muun muassa useita kaivinkoneita sekä Vähähaaran padon teossa tarvittavat maankuljetusvaunut. Ensimmäisen kesän aikana jäi työkoneisto pakosta työn laajuuteen verrattuna puutteelliseksi. Mutta työ eteni siitä huolimatta varsin nopeasti. Kesäkuussa ajettiin ensimmäiset maakuormat Vähähaaran penkereeseen ja jo heinäkuussa päästiin junalla Vallitun saareen. Kesäkuulla valmistui myös joukko työnjohtajien ja virkailijoiden parakkiasuntoja. Sitten konttori ja syksyyn mennessä oli jo useita pysyväisiä tulevan käyttöhenkilökunnan taloja asuttavassa kunnossa. Heinäkuussa aloitettiin työpatotyöt Isohaarassa. Alussa tosin vain muutaman sukeltajan voimalla. Sukellusvälineitä ei tahtonut löytyä mistään riittävästi. Vähitellen välineistö kasvoi, ja jo syksyllä oli työssä yli 30 sukeltajaa. Työmaan betoniasema valmistui alkusyksyllä, ja ensimmäiset betonivalut säännöstelypadolla suoritettiin. Työn tahti kiristyi kiristymistään. Ensimmäinen työpatoallas saatiin kuivaksi joulukuussa, ja kolmea tarvittavasta 8 siltapilarista päästiin rakentamaan. Näihin aikoihin oli tilanne työmaalla kriitillisimmillään. Aikaa oli jäljellä enää 4 kuukautta ja edessä oli syvä, 100 metriä leveä uoma, jossa työtä ei vielä oltu aloitettukaan. Kaiken lisäksi uoman peitti paikoin 8 metriä paksu suppokerros, joka uhkasi tehdä tavalliset työmenetelmät tehottomiksi. Kaikista vastuksista huolimatta oli tilanne huhtikuun viimeisellä viikolla tämä. Sillat ovat paikoillaan ja kannenteko on käynnissä. Vähähaaran osuus ei tuottanut rakentajille erikoisempia vaikeuksia, mutta sitä enemmän Isohaara. Työn tahti oli kiristettävä äärimmilleen. Sitä tehtiin yötä päivää, pyhät ja arjet. Kun suppa teki työpatotyöt erittäin vaikeiksi ja vaarallisiksi, kehitettiin kokonaan uusi työmenetelmä, jolla suppovaikeudet voitettiin. Lyhyesti sanottuna menetelmä oli se, että työpadot, jotka ristittiin arkuiksi, tehtiin vesipinnan yläpuolella ja painettiin valmiina pohjaan. Tämä menetelmä onnistui ja se turvasi myös työn valmistumisen sovittuna aikana. Sillan valmistuminen oli juhlahetki ei vain rakentajille, vaan vielä suuremmassa määrin koko Pohjois-Suomelle. Vihkiäisiin saapui vieraita läheltä ja kaukaa. Tässä saapuu Rautatiehallituksen ja muiden keskusvirastojen edustajia. Vieraat tarkastelevat työmaata ja silta todetaan valmistuneeksi täsmälleen sovittuun määräaikaan. Juhlajuna, tosin vaatimaton, ylittää nyt sillan. Kohta juhlajunan jälkeen alkaa säännöllinen pohjoisen liikenne käyttää siltaa. Heti sillan avajaisten jälkeen alettiin valmistautua lähellä olevaan jään lähtöön. Työmaan kohdalla oli jää vahvistunut parin metrin paksuiseksi teräsjääksi, ja tämä räjäytettiin tarkan suunnitelman mukaan sellaisiin osiin, jotka mahtuisivat kulkemaan siltapilareiden välisistä aukoista. Eniten uhattuihin pilareihin rakennettiin erikoiset jäänsärkijät. Ja niin sai jäänlähtö rakentajien puolesta alkaa. 5. päivänä sillan avajaisista alkoivat jäät liikehtiä, ja muutamassa tunnissa solui miljoonia tonneja jäätä siltapilareiden välitse kohti merta. Jäänlähtöä oli erikoisesti paikkakunnan vanhojen kanta-asukkaiden keskuudessa odotettu suurella jännityksellä.
Sitä oli täällä totuttu pitämään sellaisena luonnon mullistuksena, jota ihminen ei millään tavoin voi vastustaa. Ja sellainen käsitys oli varsin yleinen, että jäät tulevat raivaamaan Isohaaren sillan jäljettömiin. Tällaisen käsityksen syntymistä voi kyllä pitää varsin luonnollisena, kun jäänlähtöä katselee. Mahtavat liikkeellä olevat jäämassat näyttävät tosiaan melkein vastustamattomilta. Asiaa tarkemmin tutkimalla voidaan kuitenkin helposti osoittaa, että jäänlähdön yhteydessä rakenteiden mahdolliset suurimmat kuormitukset eivät ole mitenkään tavattomia. Rakentajat suhtautuivatkin jäänlähtöön rauhallisesti, ja kaikki sujui täysin suunnitelmien mukaisesti. Jäät ruuhkautuivat pariin otteeseen puolisen kilometriä padon alapuolella, synnyttäen vallitun saaren alavilla osilla tulvan. Mutta tähänkin oli varauduttu, eikä tulva aiheuttanut mitään häiriötä. Näin ollen oli sillan rakennusvaihe kunnialla suoritettu ja voitiin siirtyä varsinaiseen voimalaitoksen rakennustyöhön. Heti jäänlähdön jälkeen aloitettiin koneaseman työpadon teko. Työpato tehtiin osaksi betonista samaan tapaan kuin siltapilareiden alaosa, osaksi kaksiseinäisenä puisena työpatona. Tulvan laskettua päästiin jatkamaan säännöstelypadon rakentamista. Menetelmä oli sama kuin talvellakin, mutta jää oli korvattava suurilla hirsilautoilla. Ohjaamon rakennus tulee sijaitsemaan melkein vanhan rautatiesillan maatuen kohdalla, jonka vuoksi tässä jatketaan saksalaisten alkamaa työtä. Maatuen graniittimuurit poistetaan kokonaan ja kallio tasataan ohjaamon alimman kerroksen lattiakorkuuteen. Alkusyksystä valmistui koneaseman työpato ja ensimmäisen koneiston kohta saatiin kuivaksi. Seuraavana työvaiheena oli kallion louhinta, sillä turbiinin imuputki painuu noin 14 metriä alkuperäisen kalliopohjan alapuolelle. Kalliopohja on kvartsiittia, meikäläisistä kivilajeista kovinta, joka kuluttaa poria noin 3 kertaa enemmän kuin tavallinen graniitti. Poraus tavallisilla porilla oli erittäin hidasta, ja niinpä otettiin ensimmäisenä rakennustyömaana Suomessa käytäntöön kovametalliporat, joiden terät on tehty lähes timantin kovuisesta erikoismetallista. Näillä työ sujui erinomaisesti, mutta lisenssivaikeuksien vuoksi niitä ei saatu läheskään riittävästi. Samanaikaisesti koneaseman louhinnan kanssa tehtiin työtä myös padolla, jonka puuttuvat pilarit alkavat nousta. Seuraavana keväänä olisi joki puristettuna 26 metrin levyiseen aukkoon, ja veden nousun varalta oli matalimmat ranta-alueet siihen mennessä suojattava. Tässä näistä töistä tärkein Laurilan Penger työn alla. Talven aikana oli töiden painopiste kiinteästi koneasemalla. Ankara pakkaskausi hidastutti louhintaa melkoisesti, ja raudottajille, laudottajille ja betonimiehille jäi vain parisen kuukautta aikaa työohjelmansa suorittamiseen. Ohjelmaan kuului ensimmäisen koneiston betonirakenteet 17 metriä vesipinnan alle painuvasta pohjasta pari metriä vesipinnan yläpuolelle. Tästä työstä vastasi lähinnä insinööri Huttunen, joka oli liittynyt rakentajakuntaan edellisen syksynä. Ohjelma vietiin läpi, mutta pääsiäinenkin taisi siinä kiireessä jäädä useimmilta huomaamatta. Toisen kerran oltiin valmiina ottamaan vastaan jäiden lähtö ja kevät tulva. Oma mielenkiintoisa oli jäiden lähdöllä nytkin, sillä kuten jo mainittiin, padossa oli vapaata aukkoa vain 26 metriä. Lisäksi oli uitto jäänyt edellisenä syksynä sen verran kesken, että jäissä oli vielä pari 30 000 tukkia. Kaikki meni laskelmien mukaisesti kuitenkin. Tulvavesi muodosti aukkoihin voimakkaan kosken, joka vaikeuksitta nieli jäät, niin kuin tukitkin. Padon ylävirran puolella olleet puiset työpatoseinätkin selvisivät jäiden lähdöstä varsin vähäisin vaurioin. Koneasemalla jatkuivat työt häiriintymättä. Hierukan kauniit muodot alkavat hahmottua. Ja koneasemaan liittyvä ohjaamorakennus nousee samassa tahdissa.
Kesällä ollaan koneasemalla jo niin pitkällä, että sen lopullinen muoto alkaa tulla esille. Työmaan työkoneisto oli lisääntynyt jatkuvasti. Muun muassa automäärä lähenteli jo 50. Tällaisen automäärän huolto on vaativa tehtävä, jota varten tarvitaan kunnolliset rakennukset. Kesällä 47 saatiin tämä puoli kuntoon. Tällöin valmistuivat uudet varasto, korjaamo ja tallirakennukset. Lisääntyneen kaluston turvin päästiin laajoissa maapatotöissä täyteen vauhtiin tänä kesänä. Tässä on nousemassa Vähähaaran penkereeseen liittyvä itärannan suojapenger. Penger tehdään moreenista, joka jo sinänsä on riittävän vesitiivistä, mutta tiiveys varmistetaan vielä kaksinkertaisella uralankkuseinällä, joka näkyy penkereen keskellä. Seinä liittyy pohjamaahan juntattuun lankutukseen, joka katkaisee mahdolliset vuorot pohjamaan ja ajettavan pengermaan liitospinnassa. Jo edellisenä talvena sai työkoneisto erikoisen tuntua vahvistuksen. Silloin saatiin käyntiin Englannista tilattu Rapid kaivinkone, joka on maassamme ennennäkemätöntä suuruusluokkaa. Kone tilattiin erikoisesti Akkunuksen uuden uoman kaivua silmällä pitäen, jossa työssä sen nyt näemmekin. Koneen tärkeimmät ominaisuudet ovat sen suuri ulottuvaisuus ja työkyky. Puomin pituus on 32 metriä ja kauhan tilavuus noin 4 kuutiometriä. Kone on sähkökäyttöinen, moottorit ovat tasavirtamoottoreita, jotka saavat virtansa koneeseen kuuluvasta 200 hevosvoiman muuttajakoneistosta. Tällainen järjestelmä tekee käytön erittäin yksinkertaiseksi. Varsinaisen kaivutyön hoitaa yksi mies ja koneen miehistönä on tavallisesti vain 3 miestä. Silmiinpistävin erikoisuus on koneen liikkumistapa. Se näet kävelee. Näin raskaissa koneissa, tämä painaa noin 170 tonnia, on tästä järjestelmästä huomattavia etuja. Kulkusuunnan muutto on hyvin yksinkertaista ja kone pystyy painostaan huolimatta liikkumaan varsin pehmeässäkin maastossa. Kone on osoittautunut erittäin hyvin suunnitelluksi ja käyttövarmaksi. Eniten työkeskeytyksiä aiheuttaa kauha, jonka kynnet ja vetoketjut ovat kovaa maata kaivettaessa nopeimmin kuluvia osia. Koneasemalla edistyi työ kesäkaudella ohjelman mukaisesti. Koneaseman kattopalkit valettiin maassa ja nostettiin vinsseillä valmiina paikoilleen. Tässä näkyy osa vielä laudoituksissaan olevia palkkeja. Syksyllä toi SS Kanangora Helsingin satamaan Pohjolan voimalle osoitetun erittäin tärkeän lastin. Ensimmäisenä löytyi ruumasta yksi voimalaitoksen päämuuntajista, jotka oli tilattu Amerikasta Westinghouse-toiminimeltä. Sen jälkeen alkoi nousta ensimmäisen turbiinin osia. Näiden toimittaja on amerikkalainen Baldwin-tehdas, jolta laitoksen kaksi ensimmäistä turbiinia oli tilattu. Samassa lastissa saa työmaan työkoneisto varsin tervetullutta vahvistusta. Ruumasta on löytynyt Caterpillar-traktori. Ja vielä toinenkin samanlainen. Ja lopuksi sieltä löytyi 70 tonnin painoinen laima kaivinkone. Tavaraa kerääntyi pitkä junallinen, joka sitten alkoi tehdä matkaansa Kemin Isohaaraa kohden. Turbiinin akseli saapui Isohaaralle suorinta tietä junalla Ruotsin kautta. Akselissa on erikoisuutena puolipallon muotoinen laajennus toisen laivan kohdalla.
Tähän tilaan sovitetaan juoksupyörän siipien säätölaite, joka maassamme ennen nähdyissä koneissa on sijoitettu juoksupyörän napaan. Osa-osalta kootaan juoksupyörää. Siivet ovat jo kiinni navassa ja sen jälkeen liitetään napaan sen kartiomainen alaosa. Asennustöitä ohjasi alusta loppuun vaivojaan säästämättä tehtaan lähettämä asentaja Mr. Kursaala, joka tässäkin juuri silmäkovana johtaa työtä. Viimeisessä vaiheessa liitetään juoksupyörään turbiinin kansi ja akseli, ja sitten seuraa koko asennustyön näyttävin vaihe, kun koko yhdistelmä alkaa nosturin koukussa purjehtia turbiinikuilua kohden. Tässä vaiheessa on 200 tonnin nosturin koko nostokyky tarpeen, sillä kuorman paino on lähellä tätä määrää. Kaikki sujuu niin kuin pitääkin, ja pian on tämä tällä kertaa kooltaan Suomen suurin turbiini lopullisella paikallaan. Koneasennustöiden edistyessä hyvää vauhtia koneasemalla ei sen ulkopuolellakaan laiskoteltu. Päinvastoin, talvi 47-48 oli ehkä koko rakennustyön kiireisin työkausi työmaan joka osassa. Tämän talvikauden kuluessa sulkeutui Isohaaran pato lopullisesti ja ohjelmaan kuului myös pääosa tulvaluukkujen asennustyöstä sekä lisäksi voimalaitoksen toisen koneiston luukkujen asennus. Luukut ovat tässä juuri saapumassa työmaalle. Tällaiset työt joudutaan useimmilla työmailla suorittamaan käsipelissä kaikenlaisten aputelineiden ja taljojen avulla. Yhden raskaan luukun osan paikoilleen pano saattaa siten kestää päivä ja viikkokausiakin. Tällä kertaa on käytettävissä erinomainen apuväline, raskas nosturi, joka pystyy kevyesti käsittelemään tällaisia 10 tonnin kappaleita. Tarkkana on nytkin oltava, sillä pieni harhaote saattaisi aiheuttaa arvaamattomia vahinkoja. Kaikki sujuu nuottien mukaisesti ja muutamassa tunnissa työ on suoritettu. Kuten mainittiin, valmistuivat talvikaudella viimeiset säännöstelypadon keskineräiset osat. Työohjelman loppunumerona oli työpatojen poistaminen. Kevättulvalle oli avattava pääsytie padon alaosassa sijaitseviin tulva-aukkoihin. Raskaan ilmajuntan ja vinssien avulla irtoavat 12 metrin pituiset teräspontit hitaasti, mutta varmasti pohjasta, ja tie avautuu. Akkunusjoen uuden uoman avaaminen on samoihin aikoihin loppuvaiheessaan. Kanavasta poistettu maamäärä on noin 250 000 kuutiometriä, jonka työn suoritti näkemämme iso kaivinkone. Mutta sen lisäksi oli poistettava noin 15 000 kuutiometriä kalliota, ja tässä työssä oli vanhaan tapaan turvauduttava porareihin ja dynamiittiin. Tässä on muodostumassa kanavan, rautatien ja maantien erikoislaatuinen risteyskohta. Ylhäältä katsoen leikkaavat nämä kolme eri väylää toisensa samassa pisteessä. Kanava valmistui ohjelman mukaisesti ja vesi on jo hakeutunut uudelle tielleen.
Työ ei ole kuitenkaan vielä valmis, sillä tässä onkin vasta osa akkunuksen vedestä. Suurin osa virtaa edelleen vanhaa reittiään padon yläpuolella. Ohjelmaan kuuluu sen vuoksi vielä joen vanhan uoman sulkeminen.